Tervetuloa Granabille. Granab Vuorkodassa valmistaa lattiapalkkisysteemiä asuntoihin, konttoreihin, kouluihin ja muihin yleisiin tiloihin. Lattiapalkit ovat teräksestä vaimennustyynyllä varustettuna. Tämä yhdistelmä muodostaa tehokkaan askel- ja ilmaäänieristyksen. Tätä lattiajärjestelmää on asennettu yli 2 miljoonaa neliömetriä. Tilauksesta toimitukseen. Granab toimittaa koko tilauksen mittatyönä. Tämä tarkoittaa sitä, että kaikki palkit on katkaistu oikean pituisiksi ja merkitty huoneisto- ja huonenumerolla sekä joka palkkiin on merkitty sen pituus ja mihin huoneeseen se kuuluu. Tämä takaa joustavan asentamisen ilman ylimääräisiä katkomisia ja jätetavaraa ei synny. Tilauksen käsittelyn jälkeen piirretään palkit huoneistoon kuuluvaan piirustukseen yhdessä tilaajan kanssa. Tämän jälkeen laitetaan palkit tuotantoon, siellä ne katkaistaan oikean pituisiksi, tukipala ja vaimennustyyny asennetaan valmiiksi paikoilleen. Seuraavaksi pakataan lattiapalkit huoneistoittain tai sovitun järjestelmän mukaisesti. Palkit eivät ole orgaanista materiaalia, joten niiden käsitteleminen työmaalla on helppoa. Asentamisen edistämiseksi suositellaan, että palkkitoimitus ja sisäännosto suoritetaan seinärunkojen asentamisen yhteydessä. Nyt seuraamme asentamista työmaalla. Aloita tarkistamalla, että lattian alle jäävät putki- ja sähkötyöasennukset ovat täysin valmiit. Asennustilat on puhdistettava huolellisesti, jotta saadaan kaikki orgaaniset ja ylimääräiset roskat pois. Suositeltava tapa on imuroida asennustilat. Tarkista osoitemerkinnästä, että oikea paketti on oikeassa huoneistossa. Granab toimittaa myös asennuspiirustukset jokaiseen asennuskohteeseen. Levitä palkit piirustuksien mukaisesti. Käytä Granabin välimittoja asennuksen nopeuttamiseksi. Miellyttävä lattia kävellä. Samalla on saatu tehokas askel- ja ilmaäänieristys.